Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa Sapuskanurkan pariin. Tämän päivän video niin teemana on semmoinen kuin Sapuskanurkka Goes Hot Ones. Elikkä monille kanavan katsojalle varmasti on tuttu tämä Hot Ones-sarja. Ja vähän samassa hengessä tässä nyt testaillaan sooseja samalla kun maistellaan tätä vinksien kanssa. Ja sitten otetaan teiltä katsojat kysymyksiä, joita olette lähettäneet mulle. Mä pyysin parillakin, tai hetkinen, yhdellä videolla ja sitten tuolla yhteisövälilehdellä pyysin teitä lähettelemään mulle kysymyksiä. Niitä nyt ei aivan mahdottomasti tullut, mutta kyllä me sieltä 10 kysymystä saadaan nyt rusikoitua. Maistellaan hieman sooseja vinksien kerran ja vastaillaan teidän kysymyksiin. Mulla on täällä 10 siipeä, ihan maustamatonta Atrian siipeä uunissa paistettuna. Ja ajatuksena on se, että täältä siis lähtee mieromasta voimakkaampaan soosit. Ja nämä soosit on tuolta soosikaupasta, eli iso kiitos soosikaupalle näiden soosien lähettämisestä. Nämä on ollut mulla aika pitkäänkin kaapissa. Pari noista on avattu, kun meinaan ruveta päiväys meneen, niin pitää ruveta syömään, ettei pilalle mene. Mutta mä sain tämän idean tossa joku parisen viikkoa sitten, että mä voisin tämmösen videon tehdä, missä mä testailen nää kaikki. Itse asiassa Da Bombista ja Last Dabista löytyy siis videot jo niin kun. Elikkä täältä, tässä taitaa olla tulisuus ihan 1/5, tää on ihan mieronpuoleinen soosi. Laitetaan vähän tuohon noin. Otetaan eka siipi huiviin ja sit katsotaan joku kysymys teiltä, hyvät katsojat. Otetaan ensimmäinen siipi. Oli aika rapsakaksi mennyt nämä siivet. Siipi numero 1. Tosi mieto maku. Vähän semmonen. Otetaan nyt vähän näitä, että te näette nuo siivekki, että täällä ihan oikeesti on syöty näitä. Eli Rascal Taste Budsin Smoky Chili. Oli savuinen maku, tosi mieto. Ihan kivasti toimi vinksien kanssa. Että tolle voisi varmaan tulisuudesta kyllä sanoa sen 0.5/5 ja maku oli semmonen, sanotaan 4/5. Tuossa deskissä on muuten linkki sit soosikaupan sivuille, jos joku näistä sooseista kiinnostaa just sua, niin siinä on linkki, mistä pääset katteleen sooseja. Siellä on siis vaikka kuinka paljon näiden lisäksi sooseja, eli valikoimaa löytyy kyllä. Jari P. on kysynyt, että kuuluuko pizza ananakseen? Kyllä omasta mielestä kuuluu pizza ananakseen, eli ne toimii kyllä yhdessä ainakin meikäläisen mielestä. Oon aina kyllä tykännyt, että oikein hyvä, ja varsinkin joku meksikana pizza esimerkiksi, missä on jalapeno, niin siinä on tavallaan tosi semmoinen kiva, raikas ja tasapainoittava elementti se ananas. Eli minä sanon, että kyllä. Sitten meillä on kakkossoosi. Cholula. Hot sauce, meksikolainen chilikastike sweet habanero. Muistaakseni, ellen ihan väärin muista, niin tämä on heidän tulisin soossinsa. Mutta tässäkin taisi olla soosikaupassa tulisuus 2/5. Itelle Cholulan soosit on tullut tutuksi muun muassa Pancho Villasta. Tulee yllättävän voimakas tuoksu. Laitetaan sitten siipi numero 2. Makusteltavaksi ja katsotaan seuraava kysymys. Joo, tässä oli jo heti enemmän potkua. Tuntuu pikkusen suussa. Mutta ei mitään siis älyttömän tulista. Mutta kyllä mä tällä voisin sanoa ehkä joku 1/5 tulisuuteen. Ja maku oli mun mielestä oikein kiva semmonen. Ihan kivan hedelmäinen ja kyllä sieltä mun mielestä semmonen habaneron aromi tuli esiin. Että kyllä mä voisin tuolle sanoa kans semmosen 4/5. Tää on mun mielestä, mä oon itse asiassa tätä, tää olikin jo avattu pullo, mutta
tää oli ihan hyvä, siis toimii vaikkakin mistipataan tai makaronilaatikkoon. Semmonen aika all around pöytämauste mun mielestä. Missä on kuitenkin jo vähän niinku potkua, että varsinkin joku, joka ei oo hirveesti tottunut tuliseen, niin tuo varmasti on aika hyväkin potkaisu siihen ruokaan, jos haluaa sellaista. Ja sitten kysymys numero 2. Janoinen karhu on kysynyt, että 4 lempitäytettä pizzassa. Nyt on muuten aika paha kysymys. Mä sanoisin, että pepperoni, jalapeno. Ehkä mä sen ananaksenkin voisin sinne heittää. Ja sitten 4. täytä voisi olla vaikkapa, sanotaan vaikka, että aurajuusto. Se on kyllä erinomainen täyte myös pizzaa. Dawson's Hot Sauce Shawarma Sauce on tämän nimi. Tässä oli tulisuus, olikohan tyylin 2/5 soosi kaupassa. Erikoinen maku. Tässä on joku tuttu maku, mutta nyt mä en yhdistä, että mikä. Ihan jees. On jonkun verran potkua, mutta ei tääkään mikään hirveen tullinen. Mä sanoisin, että tää on ehkä semmonen noin 1.5/5 tulisuudeltaan. Maku sitten, kuten sanoin, niin joku tuttu maku siellä tuntui mun mielestä olevan. Mutta nyt en saa päähän, että mikä. Mutta ihan jees. Mä sanoisin, että toi olisi ehkä semmonen maun puolesta ehkä mulla semmonen 3/5 tämä. Tekevätkö Monster ja Gunu enää videoita sapuskan urkkaan? Tätä jonkun verran törmään tähän kysymykseen aina välillä. Mutta lyhyt vastaus, eivät tee enää videoita. Elikkä tää kanava on ollut mun hallinnassa nyt kohta 2 vuotta itse asiassa. Ihan parin viikon päästä, tyyli viikon parin päästä siitä tulee vissiin 2 vuotta, kun tää kanava jäi niinku mulle yksistään. Eli tehtiin 3:staan, tosiaan aloitettiin helmikuussa 2019 ja sitten huhtikuussa 2020. Niin Monsteri laittoi viestiä sitten, että hän on Gunun kanssa miettinyt, että lopettaisivat nämä ruokahaastevideot ja että heillä ei ollut oikein kiinnostusta enää tehdä tämmöisiä videoita ja sanoivat, että heidän puolestaan on ihan ok, että mä jatkan tämän kanavan pyörittämästä itsekseni, jos sitä vaan itse haluan, niin itsellä nyt oli vielä kiinnostus tehdä näitä videoita, ja haluaa tehdä näitä videoita, niin päätin sitten jatkaa tätä sapuskanurkan tarinaa sitten siitä eteenpäin. Crazy Bastard Sauce, Chipotle et Pineapple, eli chipotlea ja appelsiinia kuin ananasta. Tässä on mun mielestä aika semmonen raikas maku. Tulee hyvin se ananaksen raikkaus sieltä esiin. Jonkun verran savuisuutta, mutta ei mun mielestä mikään hirveän savuinen ollut tämä. Ihan semmonen mun mielestä aika hyvä perussoosi, vaikka jonkun pizzan kanssa toimii ihan kivasti. Tulisuudesta voisin ehkä antaa tälle joku 1/5. Mun mielestä tää oli kyllä miedompaa kuin tuo Dawsonsi. 1/5 tulisuus ja sanotaan 3.5/5 vaikka maku. Ja sitten otetaan teiltä taas kysymys. Poikamies kysyy täällä, että milloin tulee Surströmming haaste, eli söisit purkillisen. No, ikävä kyllä mä joudun tähän toteamaan, että minä en tule kyllä Surströmmingiä syömään kokonaan sitä purkkia. Että se on aivan varma, että mä oon aina niin kuin, en oo koskaan tykännyt siis kalasta mitenkään hirveästi. Okei, joo, jotain tonnikalaa on syönyt pizzan päällä, ehkä jotain tonnikalasalaattia joskus. No sitten niin kuin lohi nyt menee ja näin, mutta oikeastaan hirveästi muuta ei tule syötyä niin kuin kalana. Ja Surströmmingiä on itse asiassa kokeillut. Menkähän katsomaan Nigidi Eatsin tai Jariet Friendsin kanavalle. Siellä on molemmilla video, kun syötiin tuolla
viime marraskuussa syötin tota Surströmmingiä. Siellä oli myös Janne vs Food ja JMS Vlogs mukana. Oltiin tuolla Seinäjoella Pohjanmaan lakeuksilla mökkeilemässä ja siellä teille tehtiin useampikin video sillä reissulla, niin käykää heidän kanavalta katsomassa. Siellä on video, kun minäkin maistan Surströmmingiä. Voin sanoa, että ei kyllä ollut meikäläisen makuun. Näin lievästi sanottuna. Mutta sitäkin on nyt tullut kokeiltua sitten. Heartbeat Hot Sauce Companyn Scorpion kastike. Muistaakseni 3/5 about tulisuus. Heartbeat Hot Sauce Companylla on pari hyvää soosia. Nekin on testannut täällä mun kanavalla. Niistä löytyy omat videonsa. Oli joku semmonen ihan perus hot sauce ja sitten oli joku tämmönen ananaspohjainen soosi myös. Heti hajusta tunnistaa, että tässä on muuten vähän tulisempaa chiliä. On tää tuttu. Supertulisen haju. Tässä oli jo vähän potkua. Tälle voisi sanoa varmaan semmoisen 2.5/5. Mut mun mielestä tälleen siiven kanssa niinku ihan jees tulinen, että ei ole mikään semmoinen älyttömän tulinen. Ja se supertulisen makukaan ei ole liian voimakas. Se on justiin se, että jos se tulisen maku on, tai tulisen chilin maku on liian voimakas, niin sekin on sitten vähän semmoinen turn offi tietyllä tapaa. Mut kyllä tässä huomaa, että rupeaa pikkuhiljaa nekku vuotamaan, kielen päällä vähän polttelee. Aiotko kokeilla tuota Helheim-haastetta, mitä Chili BBQ Bros ja setämiehet yrittivät päihittää? Joo. Nigidiits hän on käynyt vetänyt sen patukan, että se taitaa olla ainut Suomessa, joka tähän mennessä on sen syönyt. Ainakin niin, että se on videolla todistettu. Käyköhän katsomassa, se on aika huima veto. Mutta siihen, mitä tulee sitten mun kokeilemiseen asiassa, niin kyllä mä vähän tuolla uhosin jo, että mä näytän noille Oulun pojille, että miten sitä patukkaa syödään, että eiköhän se ole pakko kokeilla jossain kohtaa, että meneekö alas. Että pitää laittaa ostohousut jalkaan ja pistellä soosikaupasta tulemaan Helheimia, niin katsotaan sitten, meneekö se alas. Sitten meillä on täällä Crazy Bastard soosin Trinidad Scorpion ja Clementine niminen soosi. 5 liekkiä lukee tässä, mutta muistaakseni soosikaupan sivuilla olisiko tää ollut ehkä 3/5. Tosi selkeä semmonen hedelmäinen maku. Tämä oli jotenkin yllättävän miedon tuntuna. Eikä ollut hirveästi semmoista supertulisen makuakaan. Vaikka Trinidad Scorpioni oli se 6%, kun siinä nyt oli. Joo. Aika pehmonen polte oli kuitenkin. Vähän se nousee ehkä nyt tos, mutta tuntuu, ettei niin kovaa iskenyt. Maku nyt, tai polte nyt otetaan ensin. Vähän se nousee kyllä sieltä, mutta ehkä semmonen, ehkä 2.5 kuitenkin tääkin olisi mulle. Maku sitten, niin tosi hedelmäinen, että jos hedelmäisestä soosista tykkää, niin suosittelen. Jos tykkää, että kuitenkin potkuu jonkun verran. Mutta ehkä mä voisin tälle mausta antaa semmosen 3.5/5. Henkka Place kysyy, että kuinka monta vuotta oot? PS, tilatkaa mut. Mä oon 29 vuotta vanha. Ensi vuonna menee kympit paukkuu niin sanotusti sitten. Tätä soosia ei itse asiassa soosikaupassa enää ollut. Kaikki muut pitäisi mun mielestä löytyä sieltä. Tää oli tämmönen joku vähän niinku testeripullo mun mielestä melkein. On kyllä tätä soosia jossain nähnyt joskus, jossain ravintolassa itse asiassa. Tää on Marie Sharpsin eli belitseläinen lafka. Beware soosi. Habanero ilmeisesti käytetty.
ihan hyvä soosi, pakko sanoa. Mä oon ite digannut näistä Maria Sharpsin sooseista. Varsinkin noin niinku... Ne tapaa olla habanero pohjaisiin vissiin kaikki tyyliin. Ainakin suurin osa. Niissä on ihan kivasti yleensä potku, mutta myös maku on ihan hyvä. Ei nyt mun mielestä mikään älyttömän tuli näitä vielä noin ainakaan tunnissa. Voi olla, että se nousee tosta pikkuhiljaa. Mutta... Ehkä mä voisin sille antaa mausta semmosen 3,5-5 ja... Tulisuus voisi ehkä mennä sinne kolmoseen kuitenkin jo tässä. Kyllä se ehkä aavistuksen tulisempi on kuin nuo muutama aikaisempi tuossa. Mikä on tulisin asia, mitä olet syönyt? Kysymyksen esitti Samy. Tulisin asia, mitä mä oon syönyt, niin... Kyllä mä ehkä edelleen sanoisin, että kyllä mä kaikennäköistä on syönyt tässä matkan varrella, mutta kyllä mä edelleen sanoisin, että varmaan ne Carolina Reaper -nuudelit, ne mitä Jesse Pynnönen ja Jaakko Parkkalikin söi vähän sen mun videon jälkeen. Tube of Terrori vähän pelottaa, kun Pynnönen silloin laittoi mulle viestiä, kun oli syönyt Parkkalinkaan ne nuudelit, niin se sanoi, että oli paljon tulisempi kuin mitä se oletti ja sanoi, että Tube of Terrorin jälkeen pahin. Mitä se on syönyt. Niin mua vähän kuumottaa, kun mulla on tuo Tube of Terror tuolla kaapis, että jos se on vielä pahempi kuin se, niin sitten tulee uudet pohjat varmaan. Meillä olisi luvassa pahamaineinen Da Bomb. Mä en kovin mielelläni tätä soosia ota, mä oon nimittäin pari kertaa tätä maistanut. Ja mun mielestä tää ei oikein oo hyvä. Kuten näkyy, tää on avattu pullo, mutta tää on melkein täynnä. Niin. Tää ei mun mielestä ollut mitään hirveän hyvää. Tämä Da Bombin siis tappavuushan perustuu siihen, että tähän on niinku terästetty uutteella, siis tässähän on vaan habanero. Mutta sitten tänne on juntattu jotain uutetta sekaan, niin se saa tästä ihan helkkarin tulisen sitten. Tämä on yleensä Hot Onesissa se siipi, joka alkaa taittaa sitä tai haastateltavan selkärankaa. Tämä hajukin on niinku aivan semmoinen... Haisee joltain, en tiedä edes miltä, joltain ei syötävältä. Aivan hanurista tuo maku. Tässä on kyllä sitä potkua. Mikä ravintolahaaste on ollut tähän asti haastavin? No tulisuuden puolesta haastavin on ollut kyllä varmaan se Seinäjoella, kun oltiin poikien kanssa siellä mökkireissulla, niin ne Wingon siivet, missä oli Carolina Reaperi, Janne vs. Foodin kasvattama Carolina Reaperi ja vissiin Nagaa ja jotain muuta. Niin se on ehkä tulisuuden puolesta pahin, mutta sit tavallaan mättöhaasteena pahin on ollut se Vantaan Myyrmannissa tehty Deluxe et Burger Pizzassa se mörköburger haaste, joka päättyi sit siihen, että mä laatotin sen ravintolan koko pöydän siellä. Käyköhän kattois, jos ette sitä video vielä nähnyt. Mut siinä oli 800 gramman burgeri, kilo ranskalaisia ja litra limua. Ja se on ollut kyllä niinku mättöhaasteista pahin. Tällä mä voisin kyllä sanoa tulisuudesta, niin tää menee jo sinne kyllä neloseen. Tää on tulista, mutta aivan älyttömän paha makusta. Mausta mä annan kyllä varmaan joku 1/5. Hyi. Toivottavasti seuraava on parempi. Dawsonsin soosi myös. Kanadalainen Sichuan Ghost Pepper Sauce. No joo, katsotaas minkälainen tää on. Tässä on siis Naga Ghost Pepper. Katsotaan minkä makusta tää on.
Nyt on pakko sanoa, että toi Dabombi kyllä peittää aika pahasti maut suussa. Mutta ehkä tälle nyt voisi sanoa 3,5/5 mausta. Tulisuus saman verran. Mikä on ollut vaikein haaste ja miksi? Mitkä on parhaat nuudelit? Vaikein haaste, no mä sanoisin tulisuushaasteista varmaan pahin on ollut se Carolina Reaper nuudelit Kallisilta, joita se Pynnön ja Parkkalikin söi. Ja mitähän muita haasteita on ollut? No yksi paha oli kyllä varmaan se Dudsonit pizzahaaste. Se oli aivan... Siitä on jäänyt kyllä semmosetkin traumat wasabin ja habanerotapaskan suhteet. Ei enää ikinä. Ja silloin kun mä kokeilin tehdä sen Inferno-pizzan kanssa, niin ei enää koskaan. Ei missään nimessä. No joo, sitten ollaan tultu viimeisen siiven kohdalle. Meillä on legendarinen Last Dab. Dabbäillään sitten tämä viimeinen siipi tästä. Saadaan tämä video pakettiin. Tässä pitäisi olla sitä chiliä, joka on tulisempaa kuin Carolina Reaper, joka on siis Pepper X. Katsotaan, kuinka däppi potkii taas pitkästä aikaa. Tästä on oma videonsakin tällä kanavalla. No joo. Tuossa on kyllä semmonen selkeä se supertulisen maku. Tuossa däbissä. Mutta sanoisin, ettei tää kyllä potki yhtä pahasti kuin toi Dabombi. Että tulisuus tässä ehkä semmonen 3,5. Maku ei mun mielestä mikään hirveä hyvä. Ehkä 2,5/5 mausta voisin antaa. Siinä oli siivet. Ja villan viimeinen kysymys tulee sitten Saul Liimäniltä. Tässä onkin oikeastaan useampi kysymys. Mitkä ovat tavoitteesi kilpasyömisen osalta? Oletko harkinnut Michael Phelps-haastetta ja miksi et ole sitä vielä tehnyt? Millaista ruokaa syöt haasteiden ulkopuolella? Millä paikkakunnalla asut? Mikä sai aloittamaan tubettamisen? Käydään nopeasti nämä läpi. Tämä video on venynyt aika pitkäksi. Tavoitteesi kilpasyömisen osalta. No siis, joskus silloin kun aloittelin, niin ajattelin, että haluaisin reenata ja oikeasti ruveta kilpailemaan ja näin muuta. Mutta nyt tämä on enemmän mennyt semmoiseksi niinku harrasteluksi. Tämä on niinku kiva tehdä, kiva haastaa itteensä. Kiva syödä hyvää ruokaa ja näin. Ja välillä tämmöistä ei niin hyvää, joka vielä polttaakin aika ikävällä tavalla. Mutta nyt tämä on ehkä enemmän semmoista harrastepohjasta. Hauskan pitoa. Michael Phelps haaste. Olikos tää nyt se, tai oli se uimari ja se sen aamupala haaste, missä oli pastaa ja... Mä en tiedä, tunko mä sitä kokeileen. Siinä on sen verran paljon syötävää, että mä luulen, että mun kapasiteetti ei niinku läheskään riittäisi siihen, niin mun ei ole mitään järkeä oikein lähteä edes kokeileen. Toki nyt ihan viihteen vuoksi voi yrittää syödä, mutta en mä niinku usko, että mulla on mitään saumoja. Siitä syystä en ole sitä myöskään tähän asti tehnyt. Millaista ruokaa syöt haasteiden ulkopuolella? No, ihan perus kotiruokaa. Makaronilaatikkoa, lasagnea, keittoja. Mitä nyt milloinkin sitten viikonloppuna saattaa mennä sitten jotakin pizzaa tai jotakin tämmöistä myös. Mutta ei mitään ihmeellistä sinänsä. Millä paikkakunnalla asut? Asun Vaasassa ja täältä on kotosi ja täällä on koko ikäni asunut toistaiseksi. Mikä sai aloittamaan tubettamisen? No mä oon itse aloittanut tubettamisen jo vuonna 2008. Tein kitarakovereita järkyttävällä äänenlaadulla.
Mutta tein niitä, olin silloin 15-vuotias ja ne oli ihan ekoja videoita, mitä tein. Mutta niitä videoita ei tubesta enää löydy, että niitä on turha lähteä etsimään. Mutta mun vanhimmat videot löytyy semmoiselta kanavalta kuin Grunge Finland. Linkki pitäisi olla tuolla deskissä jossakin myös. Mutta se on mun tämmönen musiikkikanava ja sinne on ensimmäinen video ladattu muistaakseni 3. marraskuuta 2011. Eli kanava täytti 10 vuotta tossa viime marraskuussa. Sinne nyt en juurikaan enää tavaraa lataille. Silloin tällöin saatan jotakin sinne ladata, mutta nyt en ole hetkeen mitään sinnekään ladannut. Mutta nämä ruokahommat, niin inspiraatio oli Jesse Pynnönen itsellä. En enää muista, minkähän haasteen mä oon nähnyt ekana. Mutta Pynnösellä ei silloin ollut kuin ehkä 10 tai 20 000 tilaajaa. Eli se ei ollut mikään hirveän iso kanava vielä silloin. Ja ehkä eka semmoinen kosketus tähän syömiseen taisi olla itse asiassa se sen sydänkohtaushaastevideo, kun Jesse oli tehnyt sen kotikutosesti itse. Niin. Mä silloin näin sen videon ja ajattelin, että no kyllä mäkin tommosen jaksan syödä. Mä tykkään syödä, mä syön aika paljon ja näin. No enhän mä jaksanut siitä edes puolia syödä, että se jäi siihen ja siinä meni ehkä puoli vuotta sitten, niin sit mä näin lisää sen videoita ja sit innostuin, että nyt mä haluan niinku oikeesti kokeilla jotakin semmoista, niinku mitä pystyykin syömään ja näin. Niin. Ja rupes tavallaan ymmärtämään, niinku, että mitä kilpasyöminen on ja tämmönen ruokahaasteiden tekeminen, mitä se vaatii. Et monesti se katsojana katsoo, että kyllähän tommosen määrän nyt ruokaa vetää, eihän toi nyt ole paha, eihän tossa olisi paljon jäljellä, mutta siinä kohtaa, kun maha on täynnä ja makuväsymys painaa, niin kyllä se ruoka ei vaan mene alas, vaikka sä kuinka niin kuin ajattelisit, että mä teen tän. Ja näin, että se on, ei tää helppoa hommaa kyllä ole, vaikka se kameran toisella puolella saattaa herkästi näyttää sitä. Olen itsekin siihen sortunut, että ajattelen niin. Niin. Mutta joo, Pynnösen videosta se on niin kuin lähtenyt. Et sitten toki on Randy Santel on ollut yksi semmonen, niin kuin, että se on, mä oon digannut siitä just tämmöisestä ravintolahaasteesta, niitä olisi kiva tehdä jo. Man vs. Foodia mä oon joskus kattonutkin, kun se tuli TV:ssä täällä Suomessakin, niin 10-15 vuotta sitten, kun se tuli, niin sitä jonkun verran tuli katteltua silloin. Se oli ehkä semmonen jotenkin niin kuin ensimmäinen kosketus ihan kilpasyömiseen niin kuin koskaan elämässä. Mikäli tykkäsit videosta, niin heitä ihmeessä peukku. Laita kanava tilaukseen, jos tykkäät näitä mun videoita kattella. Lisää kysymyksiä saa laittaa. Mä voin joskus tehdä vaikka jonkun Q&A-videon tai livestreamin tai jonkun, missä vastailee sitten teidän kysymyksiä, jos tulee lisää kysymyksiä mieleen. Kiitos oikein paljon kaikille, jotka lähetti noita kysymyksiä. Ikävä kyllä en kaikkia kysymyksiä voinut tällä videolle ottaa, mutta suurimman osan sain kuitenkin otettua, niin se oli ihan kiva. Ei muuta kuin menkää katselemaan soosikaupasta sooseja. Siellä on erittäin hyvää tavaraa, erittäin hyviä soosia ja ihan laidasta laitaan. Kuinka tulista haluatte, niin käykäähän kattelemassa sieltä ja tilailemassa vähän soosia. Siellä oli osa näistä, oli muistaakseni, kun kattelin tosiaan videon kuvaamista, niin oli alennuksessakin, niin nyt kannattaa mennä apajille, kun saa vähän halvemmalla. Mutta ei siinä sen kummempia. Kiitos oikein paljon soosikaupalle vielä. Kiitos oikein paljon teille, hyvät katsojat. Me nähdään sitten jälleen ensi sunnuntaina seuraavan videon parissa, joka tulee olemaan sitten muuten mättöhaaste. Pysykäähän kuulolla. Hyvää sunnuntai-illan jatkoa ja se on kiitos ja morjens!